Moni nuori jää tänä päivänä yksin. Mielenterveyden haasteet, yksinäisyys ja avun hakemisen korkea kynnys kuormittavat yhä useampaa nuorta. Siksi tarvitaan palveluita, jotka tulevat nuorten luo, ei toisinpäin. Hyvinvointibussi on liikkuva, matalan kynnyksen palvelu pääkaupunkiseudulla. Se tarjoaa maksutonta mielenterveyden tukea, terveysneuvontaa, ohjausta palveluihin sekä turvallisen paikan pysähtyä ja tulla kohdatuksi. Bussi toimii erityisesti ilta-aikaan, jolloin nuoret liikkuvat eniten ja avun saaminen on usein vaikeampaa. Hyvinvointibussi on suunniteltu kodinomaiseksi ja helposti lähestyttäväksi. Sisällä on sohvia, rauhallinen keskustelutila, pientä naposteltavaa ja kiireetön ilmapiiri. Tavoitteena ei ole viranomaiskokemus, vaan tunne siitä, että tänne on turvallista tulla. Bussissa työskentelee moniammatillinen tiimi, kuten sairaanhoitajia, sosiaalityöntekijöitä ja nuorisotyöntekijöitä. Nuori saa apua nopeasti, luottamuksellisesti ja ilman pitkää odottamista. Varhainen tuki voi muuttaa koko suunnan. Hyvinvointibussi tuo avun lähemmäs ja vahvistaa nuorten hyvinvointia siellä, missä elämä oikeasti tapahtuu. Vaikka itsensä äärelle on tärkeää pysähtyä, joskus tärkein apu ei löydy pysähtymisestä, vaan siitä, että joku tulee vastaan ja lähtee yhdessä liikkeelle. Hyvinvointibussi. Siellä, missä apua tarvitaan.